Ciao, buongiorno. Hallo, guten Tag. Salut. Comment ça va? Privet. Hola, buenos dias. Tervetuloa opiskelemaan italiaa. Saksaa. Ranskaa. Tervetuloa opiskelemaan venäjää. Espanjaa. Mä valitsin ranskaa sen takia, koska jotenkin se kieli ja kulttuuri kiinnosti mua. Ajattelin, että olisi tosi hienoa, että jos joku päivä niin kuin matkustaa sinne, niin sit voisi sitä oikeasti käyttää jossain sellaisessa niin kuin turistitilanteessa ranskaa. Mä oon vähän miettinyt niin kuin muuttaa johonkin, no itse asiassa Kanadaa, siellä puhutaan ranskaa toisena kielellä. Siitä voisi olla tosi paljon hyötyä. Saksan opiskelu on mun mielestä ollut tosi hauskaa ja myös niin kuin rentoa. Meillä on ollut tosi mukava ryhmä silleen, että me ollaan voitu vaan niin kuin tehdä kaikkea kivaa siellä silleen, että ei ole koko ajan tarvinnut kirjanaamassa päntätä sitä kielioppia, vaan silleen, että ollaan voitu oppia just kaikki sanastoja kielioppia silleen niin kuin sellaista pelien kautta ja silleen, se on ollut mun mielestä tosi mukavaa. Mä valitsin Venäjän, koska mä olin semmoisella Venäjän taideleirillä ala-asteella ja sit mun esikavereita, niin mä halusin pystyä puhumaan heidän niin kuin omalla äidinkielellään ja se vaikutti mielenkiintoiselta. Mä veikkaan, että mun tulevan ammatin kannalta on tosi hyödyllinen ja varsinkin just menee vaikka itäpuolelle Suomeen, niin tulee olemaan tosi niin kuin tarvittava kieli. Ja no, kieli nyt tarvii aina, niin veikkaan, että aika lailla missä vaan tulee tarvii. Mä oon jo pitkään halunnut muutenkin kieliä opiskella, niin italia ehkä valikoitu sen takia, että halusin niin kuin tutustua siihen kulttuuriin ja sen kielen kautta siihen pystyi tutustumaan ehkä paremmin. Ja se on ollut silleen monipuolista, että me ollaan tutustuttu ihan niin kuin tietty kieliopillisesti, mutta myös esimerkiksi musiikin kautta siihen kieleen. Espanjan opiskelu on auttanut mua myös muiden kielten opiskelussa. Ja mä uskon, että se tarjoaa mulle myös tulevaisuudessa myös opiskelumahdollisuuksia.